Sois nyt hyvää huomenta, Suomi. Hyvin, kuinka hyvin pyyhkii. Hyvää huomenta, Suomi. Vuosi 2023. Ja hyvää huomenta kaikille. Näin se vaan menee, että hyvää huomenta vaan kaikille. Että näin se on. Hyvää huomenta kaikille ja tästä tulee ensimmäinen video sitten, virallinen ensimmäinen video sitten. Ja tässä olisi alkamassa kahviaika, alkaa nyt sitten kahville. Se olisi kahville, mä sain niinku hampaat pestyä ja parran ajatua ja tästä se lähtee sitten se ensimmäiset kunnon kahveset. Tai kunnon kahviset, ensimmäiset kahviset nyt sitten. Yhdet vain otetaan ensiksi ja sit mä keitän kyllä kunnolla kahvia, kyllä tässä keitetään kunnolla. Kunnolla kahvia keitetäänkin, mutta tässä samalla keitän kunnolla kahvia samalla. Oon laittamassa tässä kunnolla koneen sumppikoneen pihisevään kunnolla on nyt laittamassa tässä. Verratkaas, ei tarvikaan verrata mitään. Mä ei tarvikaan paperia hakea, mulla tossa oli vähän paperia kun loppu. Minulta on loppuunut kunnolla talouspaperi. Niin joudutaan turvautumaan vessapaperiin sit, jos tarvii paperia täällä keittiössä. Niin, nyt laitetaan sitä kahvia. Ne kahvit. Niin. Kahvia keitetään kovaa vauhtia. Keitetään sitä kahvia, mutta ensiksi täytyy vettä laittaa. Ensin vettä pitää laittaa koneistrookiin sitten. Näin. Eli me tarvitsemme tämän. Näin. Sitten me tarvitsemme kunnon kahvikupin, kun toi. Me tarvitsemme kunnon kahvikupin, kun toi yksi kahvikuppi ei nyt riitä. Tämä kermansaven kahvikuppi ei nyt riitä kahvin juontiin, kahvijuontiin nytten. Se ei riitä millään kahvijuontiin, niin me pitää ottaa iso kuppi. Onko se taas? Se onkin täällä. Täältä me otetaan iso kahvi. Tämä. Oliko meillä se toinen? Ei kun, meillä on toinen täällä. Olikin täällä. Toinen oli täällä. Täällä kuivauskaapissa on toinen, mutta odotamme puhtaan tuolta. Astianpesukoneesta otamme kahvikupposen, kun ei toi. Kuitenkaan toi kermansaven pikku kahvikuppi riitä tälle kahvivalmistukselle. Kattokaa paljon se on kahvia. Tästä lähtee vuoden 2023 ensimmäiset kahvit. Ja sen meille tarjoilee Nespresso-keitin. Loput kahvit meille tarjoilee Mokka Masteri! Näin meille tarjoilee ensimmäiset kahvit sitten ja toiset kahvit tarjoilee sitten mokka. Loput kahvit tarjoaa meille Mokka Masteri. Ensimmäiset kahvit antaa vain tämä Nespresso-keitin. Toisena kahvina meillä on sitten, jos tästä saa vielä kahvia, niin on sitten tämän vuoden ensimmäiset kahvit tulee tämän vuoden ensimmäiset kahvit tulee juodaan tällaista, mutta se on niin kuin silloin toinen kahvi. Nyt tulee tämän vuoden ensimmäiset kahvit, tässä tulee tämän vuoden toiset kahvit. Sitten. Kaksi, kolme, neljä,
noin. Loppu, kahvit loppu. Tästä loppu kahvit. Siitä loppu kahvit, tästä näin. Nyt on tää samenttinen, eikö silkkinen kahvi juotu, juhlan mukaan silkkinen kahvisysteemi on juotu. Ne on siitä juotu. Sitten otamme tästä, eikö tää on kova paketti, en mä ota kovaa pakettia. Juhlamokka kova paketti oli täällä, mutta kyllä tää on pannujauhatus. Se olikin pannujauhatus. Joku toi mulle pannujauhatuskahvia. Mutta sitten täällä on suodatin kahvi, pehmeä paketti, ensiksi sen aavariin. Ja katsotaan mihin toi pannujauhatus sitten menee. Juodaanko pannujauhatus sitten tuolla pressopannulla tällä näin. Se voi juoda tällä sitten tuon pannujauhatuksen naamariin sitten. Näin. Näin meille suotti pressopannu. Näin meille suotti Nespresso Katien ensimmäiset tämän vuoden kahvit. Tarjoili meille sitten näppärästi tarjoilija. Nyt sen voi sen kahvinkeittimen laittaa kiinni, kun sillä ei enää kahvia keitetäkään, kun me keitetään kahvit Mokka Masterilla. Missä tarjoili meille tämän vuoden vain ensimmäiset kahviset. Nopeat kahviset tarjoili se ja loput kahvit keitämme sitten tuolla Mokka Masterilla. Otamme ensimmäiset nyt me otamme tämän vuoden ensimmäistä vaahtokahvia. 2023. 2000. Tammikuu 2023. Here I come. Täältä tullaan. Uuden vuoden päivää se on. Tammikuu 2023 ja tommonen lintu meitä morjestaa. Heti tammikuussa morjestaa tollanen lintu 2023. Eikä oo kenenkään nimppareita. Miksi tossa ei voisi olla kenenkään nimppareita noin uutena vuotena? Mut sitten taas toisena päivänä sitten. Toisena päivänä onkin sitten. On jos jonkun on nimpparit heti. Mut näin. Se olisi varmaan hienoa, jos olisi nimpparit tollon heti tolla uuden vuoden päivänä. Mikä se oli? Niin uuden vuoden päivänä. Uuden vuoden päivänä, niin olisi varmaan hienoa, jos silloin olisi nimpparit, tai edes ne synttärit olisi uutena vuotena, tai sitten niin kuin tuossa niin kuin ensimmäinen päivä. Niin se voisi olla aika hienoa, jos sulla olisi synttärit ensimmäinen päivä. Aina ensimmäinen päivä. Niin siinä olisi aika pitkä odotus sinne synttäreihin. Mutta ei sitten sen enempää. Nyt ne kahvit ollaan. Kahvit in the Mokka Masteri is yes. Nyt mulla on kaksi hyvää kahvinkeitintä, mitä mä voin kunnon kahvit aina keittää silloin, kun mä haluan kunnon kahvit. Mä voin peräyttää kahvit sitten keitökseen. No. Näin. Ja toi Nespresso Keitin, se on juhlakeitin. Sillä ei keitetä kuin silloin tällöin hyvät vaahtokahvit. Sillä ei joka päivä juoda kahvia, kun joka päivälle on aina joka päivän kahvikeitin mulla löytyy sitten. Mokka Masteri on joka päivän kahvinkeitin. Eli Mokka Masteri kahvinkeiti on niin kuin joka päivän kahvinkeiti, että sillä keitetään joka päivä kahvia. Mutta taas Nespresso Keitin, se on taas juhlakeitin, eli se on taas semmoisiin tietyn ajan kahvinkeitin. Et silloin kun haluan, just silloin kun mä haluan vaahtokahvit, niin silloin keitetään. Mutta nyt mä en halua vaahtokahveja joka päivä, niitä ei juodakaan. Vaan nyt juodaan ensimmäiset kahvit, kun on juhlan kunniaksi, kun on vuosi vaihtunut 2023. Niin se on juhlan aihe, että kun vuosi vaihtuu, niin silloin pitää saada hyvää. Ja vaahtokahvi sopii loistavasti siihen. Ai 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 ai, on se niin hyvää. Ja tosta lähtee sitten
Mokkamasteri tulille sitten. On tää niin hyvä, että kyllä tätä kahvia voisi tätä neljän kupin verran vielä juoda tällaista hyvää kahvia. Tällaista hyvää kahvia voisi neljän kupin verran vielä ottaa täältä, mutta en ota. Kun joku on sitä mieltä, että kahvit ei kestä kuin juhannukseen tai sitten kun lapsilla on talviloma, niin kahvit riittää siihen asti. Mutta kun niitä ei joka päivä juoda, niin ne riittää pitempään. Näin. Nämäkin riittää aika pitkälle, nämäkin kahvit tässä, nämä neljä kahvia riittää aika pitkälle, kun niitä ei joka päivä riitä naapari. Nämä menis kyllä luikauksena, nämäkin viisi, tai tässä on nyt tapauksessa, näitä oli viisi, nämäkin viisi menisi nopeasti naamari, jos mä nyt joisin kaksi kuppia, menisi heti kaksi, jäisi enää kolme kappaletta jäljelle, jos mä päivänäkin vielä otan vielä kahvia, kaksi kuppia, niin tästä menisi vielä kaksi sitten, tästä menisi ensiksi kaksi, sitten päivällä menisi kaksi, ja sitten jäisi enää yksi, niin kyllä ne niin nopeasti menisi sitten naamariin. Et jos näin, mutta kun niitä ei vaan vedetä joka päivä, joka kerta kahta yli, että joka päivä yrittäisi kunnolla niitä naamariin. Nyt mä nautin vaan yhden kupin, ja loput kahvit, mitä mä haluan nauttia, niin tuottaa Mokkamasteri. Näin se nyt on. Näin. Mä voisin ottaa tästä samalla, kun mä juon kahvin, niin voisin ottaa tämmösen herkun naamariin tästä. Karjalan piirakan päälle mä heitän herkkua. Tää on loistava tuote. Ai vitsi, tää on hyvää. Tää on ihan uskottoman hyvää. Monikaan ei voi kuvitellakaan, mitä hyvää tää on. Mä en tiedä, tykkääks moni tästä, mutta meikäläinen tykkää ihan runsaasti tästä. Ai kun se on hyvää. Lidlistä saa tällaista herkkua. Mä ajattelin, että mä otan maistiaiseksi tällaista. Pesto! In the pesto! Hitsi, tää pesto on hyvä. Tää on loistava tää pesto. Niin. Pestoa Karjalan piirakan päälle. Ei juustoa, ei mitään, mutta kun pestoa kylmän Karjalan piirakan päälle ja ei kun ääntä kohti, että lähtee. Toimii loistavasti. Suosittelen testaamaan. Karjalan piirakka, kylmä sellainen, siihen päälle pestoa. Niin voi morjes, kun sukat lähtee jalasta, kun sä maistelet pestoa Karjalan piirakan kanssa. Ai jumman kautta, kun sukat lähtee. No voi nyt, sanonko mä? Pitäisikö mun nyt rupee ärrepaita suotteleen tässä? Voin suottaa kohta. Nyt kyllä sen verran. Onneksi meikäläinen on rauhallinen, enkä rupee kiroileen tässä, mutta tekis mieli kiroilla siihen malliin nyt, että lähtee, mutta kun en lähde nyt kirosaloja suottamaan siihen malliin, että lähtee, kun siitä ei kukaan tykkää, jos mä rupeen kiroileen nyt niin, että lähtee. Mä en sano yhtään mitään. Mä yritän pysyä rauhallisena, enkä lähde pärryttämään yhtään mitään. Kun aihetta olisi nyt pärryttämiseen. Sen takia siinä olisi aihetta. Kun lähti leipää kädestä niin, että lähtee, ja ne on nyt siinä ne pestot sitten. Meikäläisen suosimmat pestot on siinä. Lähti vähän lapasesta toi se Karjalan piirakka lähti äsken videolla lapasesta. Se vaan lähti lapasesta, kun mä yritin syödä sitä, saakutin Karjalan piirakkaa pestolla, niin se lähti lapasesta. Niin tekis mieli nyt pärryttää siihen malliin, tai sitten mä pärrytän, täytyy johonkin videolle täytyis pärryttää, mutta mä en tiedä mihin, niin että niitä kunnolla antaa tulla vaan, kun niinku, kyllä tollasessa vaiheessa menee
niin kuin verisuone, ei kun noita verenpaineet nousee, kun jos sulta yhtäkkiä tuollainen leipä lähtee kädestä, niin kyllä siinä tuntuu, että nyt napsahtaa. Ja tekisi meni pärryttää, mutta mä en sano yhtään mitään. Mä yritän pysyä rauhallisena. Näin. Onneksi mä en lähtenyt. Mä ennen kyllä mä olisin lähtenyt jos heti. Mä olisin kyllä jo, olisi kyllä semmoinen virrannut sellaiset pärryttelyt, että ei ole mitään rajaa. Että kirosanoja, että olisin päästellyt sellaiset sanat olisin päästellyt, mutta nyt mä yritän hillitä itteni. Näin sinne meni leipä sitten. En tiedä mikä siinä oli, että se ei pysynyt vaan, se ei tullut päälle, ei tullut vaatteisiin mitään. Vaatteet kyllä säilyy sillä lailla puhtaana, vähän puhtaana, on tossa jotain valkosta. No on tossa jotain valkosta tossa painalla, kai sitä on hammastahanaa tullut vähän. Hammastahanaa mulla levisi tohon painalle pikkusen, mutta on pyyhkässyt sen pois siitä, niin sen takia mulla on hammastahanaa ollut painalla. Niin, tarkoitan, että pestoa ei tullut painalle, näin se vaan menee. Mutta se mua, se nyt kyllä nostattaa verenpainetta, kun siellä kävi tolla, että mä yritän syödä karjalan piirakkaa pestolla ja se on heti tuolla lattialla, niin että lähtee. Juman kautta, kun se lähti käsistä. Mä en tiedä, mä en voi käsittää, miten se lähti lapasesta. Nyt mä en uskalla ottaa uutta leipää sen takia, kun se lähtee kuitenkin videolla lapasesta. Heti kun kamerat sammuu, niin mä voin syödä sen rauhassa, sen leivän, ennen kuin jos mä otan uuden nyt kameran kanssa, niin kuitenkin se on taas tuolla lattialla, että sit mä en pidättele, jos se uudestaan lähtee kädestään, niin sit mä en pidättele R-paita, sit mä annan tulla. Sitten annetaan niin kuin virjata sen kirosanojen siihen malle, että mut se ei ole suotavaa lapsille, että mä täällä pärryttelen niin pirusti, niin sen takia mä en sano yhtään mitään onneksi. Mä hillitän itseni. Onneksi. Mä en sano näin. Ainoa mitä sanon, niin että harmittaa vietävästi, kun se noin lähti kädestä. Mä en voi käsittää, miten se lähtee lapasesta. Mä en vaan voi käsittää tota, että näin. Onko sinulla asioita lähtenyt käsistä? Jos on lähtenyt, niin tai tiedät varmasti, mitä se tuntuu, kun yhtäkkiä asia lähtee kädessä, sä et voi asialle yhtään mitään, kun se lähtee, niin se lähtee niin kuin Annikki Tähti tosta kädestä, sä et voi, sille asialle ei voi yhtään mitään, sille ei voi tehdä yhtään mitään, kun se lähtee kädestä, niin sä et voi, sille asialle et voi yhtään mitään, voit vaan toivoa, ettei verenpaineet nouse. Näin se vaan on. Kun tietyt asiat on sellaisia, että näin. Kun ihminen ei voi vaikuttaa tiettyihin asioihin. Se ei vaan voi niihin asioihin vaikuttaa mitään. Kun se tapahtuu, niin se tapahtuu ja sitä ei voi päästä kelaamaan taaksepäin. Että jos niin kun pääsis sitä kelaamaan taaksepäin ja katsomaan sen kohtauksen uudestaan ja sitten sijappaamaan sen siitä, jos se lähtee se leipä, niin sä pysyisit sijappaamaan sen siitä ilmasta kiinni ja laittaa pöydälle ja sit se vaan jatkuu se video tai se kohtaus jatkuu, missä se leipä lähti, niin kuin tässä tapauksessa Karjalan piirakka lähti kädestä, niin sä pysyisit sen kelaan sinne kohta ja ottaa sen sitten pois ja sitten jatkuu taas ja normaalisti eikä mitään tapahdukaan. Niin sit se voisi ihmetellä se siinä, että se ei lentänytkään onneksi lattialle. Mut niin ei voi tehdä. Näin. Asioita ei voi muuttaa. Silloin kun tapahtuu, niin se tapahtuu ja se on tapahtunut ja asioita sille ei voi mitään enää sen jälkeen. Mut joo, ei meikäläisillä mitään, kaikki on 5/5 ja nyt me saadaan ne kahvit tästä. Kahvit tulille ja ai niin, yksi juttu pitää katsoa. Niin joo, se mun piti sanoa, että miten uusi vuosi meni. Eli miten uusi vuosi meni. Meikäläisellä meni ihan mukavasti kans uusi vuosi ja nukuttua tuli nyt 5:40 ja kerran heräsin yöllä vain kerran ja nukkuma-aika on 3:14 eli melkein 3:15 nukkumaan aamulla. Mulla kesti niin kauheasti.
sitten, niin siinä on se sitten. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin minä rupean täällä kahvittelemaan ja heräilemään tähän aamuun, niin katsellaan taas sitten, miten tässä tämä aamu tästä lähtee käyntiin, niin oikein mukavaa tätä, niin kuin tätä sunnuntaita kaikille, oikein mukavaa sunnuntaita kaikille. Mä laittelin kahvit tässä tuville ja lähden tästä sitten aamua kohti. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja oikein mukavaa vuotta 2023. Minkälainen vuosi sinulla oli 2022? Oliko hyvä vuosi? Ja sen pitäisi tähän loppuun vielä sanoa, että se vähän ihmetytti tossa, että kävin kaupassa, mutta kaupassa ei hirveästi. Mä haluan sitä paperia. Kaupassa ei hirveästi näkynyt energiajuoman ostajia, mutta kaljan ostajia näkyi sitä enemmänkin sitten eilen kaupassa. Ne osti kaljaa, taitaa olla krapulat, jos kaljaa on ostettu aika. Että en tiedä sitten riittääkö se koppa kaljaa, mutta ei siitä sen enempää. Mutta energiajuoman ostajia ei nyt ollut hirveästi, näin se vaan on. Ja voin sanoa, että itsekin ostin, että jaksaa valvoa, kun mulla meni 3 asti, että jaksaa valvoa, niin ostin energiajuoman ja se ei nyt tässä näytä olevan tässä, että... Eiku hetkinen, onko se tässä? On se täällä! Se on täällä piilossa, niin te ette nähnyt vaan. Niin tämmöseen vetäsin naamariin eilen tällaisen vetäsin hissukseen naamariin, että lähtee. Tää oli hyvä. Tästä mä tykkäsin. Tätä mä joskus silloin siellä yksiössä ostelin Sivasta, kun tää oli tarjouksessa, niin mä tätä aika lailla join silloin. Mut joo, ei tässä nyt sen kummempaa. Nyt kahvia naamariin ja näihin tätä uutta vuotta viettelin, että tätä vuotta 2023. Oikein rauhallista, mukavaa sunnuntaita 2023. Viettäkää hyvä uuden vuoden päivä näihin kuviin ja näihin kahvisiin tunnelmiin. Oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Jos sä näkee, niin